pois sieltä. Miksi? Koska minä sanon, tulehan pois sieltä. Miksi? Koska minä olen päätö. Saapas ja vain saa päättää. Mitä vitun saatana taas? Kun perseessä hyvältä tuntuu. Mutta pullat te saatte kuitenkin paistaa itse. Paavo, mä asun Laaksossa. Saatana, mum, teille. Tyyne Puustisen haamu. Asemani Suomen valtuun. Keisari on lull. Paska. Uudeksi keisariksi on valittu Suskari Koskei Kosvattaan Lasman. Paska. No en. Mitä siitä tulisi, jos Tahtoisin kosketella sinun suklaapalleja. Ei mitään. Hyvää päivää, asiakas. Sillan ylittämisestä peritään keisari on määrättänyt tämän miehen pidätse. No siinä kaverissa olikin perin oudoksuttava. Suklaapalleja. Kanassa oikeastaan ainoa syömisen arvoinen osa on rasva. Saapiko sitä pikkasen ottaa? Saas pidätä se! Execute.